Olen mennyt. Isä varmaan tappaa minut. Älä höpsi. Yritän rakentaa valtakuntaa. Ja ainoa, mikä teitä kiinnostaa, on seksi. Älä. Ja ymmärrätkö sinä, mihin tehtävään sinä olet syntynyt? Muinaiset perseet. Mutta yksi ei... Vartijat! Huoneessani on huone, joka on mies. Huoneessani on huoneeseen on sidotoris. Dittu. Ensimmäinen tehtäväni on nimittää Mooses kuninkaalliseksi orjaksi. Te siellä! Ovatko nämä teidän? Hätäilkää siellä! Te pääset pois! Älkää kiinni! Siis... Lapseni! Hausukaamme kiitos tästä paskasta ateriasta. Ja kiittäkäämme myös siitä, että... Sassusses... Entäs ne? Pulla. Vittu panno kulli paska huona saatana. On vittu paskaa. Sana miksi auttaa? Kun omista ei mitään, silloin ei omista mitään. Voi. Kuka olet? Minä olen se, joka olen. Mitä tahdot minusta? No vittu mieti.